kuva. Kyllä me etsiä vielä Pohjanmaalta ja toivon tietenkin Partisin on the move -raita. Ja on the move, todellakin ollaan vahvasti liikkeellä seuraavat 2:09 perjantai-illassa, kun käydään läpi todella kovia toiveita, äärimmäisiä klassikoita ja mielettömän hienoja demokratian raitoja sekä sen X-Fix.
jakso halee sille ihan kaikille. Siinä myös Hämeenlinnaa. Pisteitä päättää aika moni muistaa. Doomcraft ja Loneliness yleensä perjantai-illassa, kun Lassi Heinolasta tarjoilee seuraava, joka on muuten ihan sairaan hieno raita. Niin kuin Lassikin kirjoittaa, tää seuraava on upea biisi. Ei lisättävä, eikä listaa meikäläiselläkään, koska tää on upea tää breakdown, ja tässä on maailman jumittavin droppi. Klassikolla mennään eteenpäin. Lannin versiointi legendaarista The First Rebirth-aidasta. Alkuperäinen muun muassa Proteuksen isoja klassikoita. Juurikin näin päivin toiveena Sissisin
sopiva aika yleensä perjantai-iltaan kirjoittaa jumoja. Tää on Modified Motion ja Faction Managing Fan ja siitä Original Sin Remix. Millään tavalla, vaan ainakin toisen niistä soittanut tässä ohjelmassa joskus aikaisemmin.
Ja jos mä painan nyt seuraavaksi playta, niin reaktio tulee olemaan monenlaisia.
näen tän ensimmäistä kertaa! Go Rick Astley! Thank you.
perjantai-illan todella, todella kovan demokratian raitaosuuden. Thank you.
sille Lappiin. Jos se toivoo Mortal Kombatia, niin minähän toteutan. Nyt on siis pakko saada Mortal Kombatia. Kiitos!
viestin Kristianilta, Romaniasta Suomeen muuttaneelta kaverilta, joka viilasi isosti, että eihän hän tästä paljon ymmärrä tästä perjantailla kohinaasta, mutta hirveä energia tässä on, ja hän toivoi biisiä, ja mä sanoin, että tämä kuulostaa hyvältä, mutta pitää toivoa sitä ääniviestin kanssa, ja kuinka iloinen mä olin, että se tapahtui tälle illalle. Hey Orion, this is Christian from Tampere. Please, if you have tonight, Above and Beyond, Sun and Moon. Kiitos. Christian, this is for you. Combined with Finnish Super Duo, Super Dentab and Irofushi. Perfect, perfect mashup by Blue Bear Project. Thank you.
lupasit tai jotain muutakin. Lasimurjus, sehän olis hevostelut tyttären kanssa hoidettu ja kotimatkalta pitääkin laittaa demokratian ruveta toivetta. Eli mitä laitetaan? Seinin tai X-remix. Noni, sellainen sitten. Moi moi! Thank you.
hetkellä mä oon ainoa suomalainen musiikki, jolla voi saada painot päälle, mutta kyllä Mr. City menee sinne samaan kategoriaan. Ai vitsi, tää Seppo Räty Berghainissa on hyvä kirjoittaa myöskin Elli Noora yleensä WhatsAppissa. Jos tällainen transseptavara toimii, niin seuraavat 15 minuuttia tulee olemaan äärimmäistä nonnaa. Minna Espoosta kirjoittaa, että kiitos kun pelastat meidän perjantailut aina. Saatko jotain kunnon love storya soimaan? Miehen kanssa lapsivapaa viikonloppu vapaana ekaa kertaa tälle vuodelle. Meillä on 4 lasta, joten minä vuorotöissä vielä, joten tää on vaan kerran vuoteen. Minna, toivottavasti tän raidan ja tän jälkeen starttaavan X-Mixin myötä on riittävästi rakkautta tähän iltaan. Karkilivessä kello 20-22 tiistaina
Suuri Audien vieraana kello 20-22. Ja sit tänin on X-Mixin kikkoa. Saksalaisittain, että tämän herran nimi kirjoittaa. Terve Jyskä ja kuuntelijat, no joo, ja moi ja haluu sinne, niin tällä kertaa olisi tarjolla Transin X-Mix. Hirveästi ei ole kotioloista Transin mixaatua, mutta päätin tällä kertaa sellaisen päräyttää. Terveisiä tutuille, koittakaa pysyä terveenä, vaikka on ystävä, tää on oma. Grandstock tarjoilee 5 biisin Transin pläjäyksen todella hienosti mixatun kokonaisuuden, joka soli on täynnä 15 minuuttia yleäksen perjantai-ilmassa. Jos siis Transi toimii, niin Nanna on tarjolla seuraava 15 minuutin ajan. Biisilista osoitteessa djorion.fi kautta radio, sieltä voi käydä vakoilemassa, mitä tässä X-Mixissä on tänään.
se biislistat on päivitetty nyt osoitteeseen djorion.fi kautta radio. Sieltä voi käydä kurkkimassa, mitä tänään alkulähetyksestä on soinut. djorion.fi kautta radio. Samasta paikasta pääsee käsiksi myös yleensä perjantai-illan WhatsApp-gruppeihin, Facebook-gruppiin sekä Spotify-listalle. Me hyppää matkaan. Spotify-lista ylitti viime perjantaina 7000 tilaajaa, mikä on ihan järjettävä hienoa.
suuntaan kyllä niiden hienoimmista tai niiden viesteistä. Ai että, kirjoittaa Jukka, kyllä tällaisella, jolla on yhden käden verran vaan kavereita ja yksi oikein ystävä, on todella mukava. Mukavia nämä perjantai- ja lauantai-illat, kun näissä saa henkisesti muiden kuulijoiden kanssa olla läsnä. Lämmin kiitos Jukka seuranpidosta. Ja kyllä tämä seuranpito on ihan molemmin puoleista äärimmäisen hienoa olla täällä teidän kanssa joka perjantai. Tampereen Niina viilaa myös kaunista klassikkovibaa tässä X-Mixissä. Natali myös, vaan tää nyt hyvä sydämiä säästämänä. Samoja sydämiä putoilee sieltä onnilta. Hemmetin kova X-Mix kirjoittaa myöskin Niksu. Jumalation fiilistelee isosti täällä näin WhatsAppin puolella joku. Opa huikea transi X-Mix. Kyllä kelpaa saunassa istua tän tahtiin, kirjoittaa tietenkin meidän. Karvoton pariskunta. Rakkaat ystävät, yleensä perjantai-illassa Grunstokin X-Mix. Ja hetkinen, onko Grunstok itse, joka täällä kirjoittaa, että kiitos Jukka, tänne oli tällainen veto tällä kertaa. Toivottavasti maistu ihan hemmetisti tällä jengille. Viesteen putoille aivan tolkuttomasti, paitsi näitä. Kamala jumpitusta, äkkiä pois Liisa vaihda kanavaa. Jyväskylän Mikko kirjoittaa. Tässä on hyvä progressiivinen trans-kappali, joka laittaa pää ja jalat hytkyyn. Toivottavasti lähtee soittoon. Vähän lisää Chris Schweitzeria tähän iltaan yhdessä Heatbeatin kanssa Tappeno. Se vie meidät vähän ärhäkävän soundin äärelle seuraavan puolen tunnin ajaksi. Biisilista X-Mixiin ja koko alkulähetykseen osoitteessa djorio.fi kautta radio.
suurlähettiläs fiilistelee, että hereillä ollaan pailupaikalla. Tätä on odotettu. Sfide on se, mikä millä pysyy tien päällä hereillä, fiilistelee isosti myöskin Henkka. Sitä on tarjolla, eiköhän niihin näiden vähän raskaamman muusan kuluttajien BPM:inkin päästä vielä tän illan aikana. Villeltä maskustamme. Erittäin hyvä perjantai-iltaa Dejore ja Musa perhe. Kun kuulin tämän kappaleen ensisäkeistö, tiesin, että nyt on pakko ehdottaa tätä myös tänne. Kyseinen kappale tuo hymy huulilleen jotenkin siisteisen fiiliksen. Niveron The Hymn of Nivoria.